kulkeeko sote- ja maakuntauudistus nyt oikeaan suuntaan? Ja me vihreät kannatetaan sitä, että pakkoyhtiöitetään julkisia palveluita ja markkinallistetaan kaikki sote-palvelut niin, että yksityiset terveysfirmat kerää hyödyn niin, että maaseudulla palvelut entisestään heikkenee ja kustannukset voi nousta niin, että ihmisille tulee vain korkeampi hintaista terveydenhuoltoa. Tuleeko verotusta kiristää vai lieventää, ja jos niin, mitä verotusta? Eli tavoite on se, että työllisyyttä ei ainakaan pitäisi nostaa, vaan nostetaan mieluummin verotusta, jolla nämä palvelut ja parempi koulutus sitten rahoitetaan. Ruoan hinnan kampanjoinnin ja halpuuttamisten jälkeen, onko ruoka jo liian halpaa Suomessa? No musta ehdottomasti voi sanoa niin, että nämä uudet kasvisproteiinipohjaiset tuotteet, nyhtökaurat ja härkikset haittaa sekä tuottajaa että kuluttajaa ja uusia ratkaisuja tarvitaan. Ja me vihreät halutaan tämä ketjujen väli siitä, että yhä enemmän suoramyyntiä, niin silloin kuluttajilla on vaihtoehtoja.